Tänään mä haluaisin kertoa sulle, että miten minä harjoittelen kokeisiin. Esimerkkinä on kokeet ja sanakokeet. Miten koe ja sanakoe eroavat toisistaan. Kokeissa on monesti monta kappaletta, mitä sun pitää harjoitella. Ja sanakokeessa on muutamia sanoja, mitä sun pitää harjoitella. Esimerkiksi meidän sanakokeissa on 12 sanaa, mutta joillakin voi olla enemmänkin sanoja. Heti kun mä saan tietää, että koe on tulossa, niin mä kerron siitä mun vanhemmille. Monesti heti kun mä saan tietää siitä, koska silloin vanhemmatkin saa tietää siitä heti. Ja silloin he tietää myös, että kuinka monta päivää, kuinka monta viikkoa mulla on aikaa harjoitella siihen kokeeseen. Eli mä kerron myös sanakokeista mun vanhemmille. Esimerkkinä sanakokeista on nyt englannin sanakokeet. Eli sanakokeisiin mä harjoittelen niin, että mä kirjoitan sen sanan ensin suomeksi ja sitten englanniksi monta kertaa peräkkäin. Ja kirjoitan monta kertaa, vaikka 2 tai 3 kertaa. Ja kirjoitan siis monta päivää. Monesti jos on sanakoe, niin 2 päivää ennen tai 3 päivää ennen alan harjoittelemaan siihen. Eli joka päivä kirjoitan sanat monta kertaa. Yleensä 2 kertaa. Eli jos on 2 päivää aikaa harjoitella, niin mä oon ehtinyt kirjoittaa 4 kertaa ne sanat. Sitten kun ne kirjoittaa, niin ne jää paremmin mieleen. Ainakin mulla. Ja kun sanakokeessa pitää tietää, miten ne kirjoitetaan, niin mun mielestä on tosi hyvä kirjoittaa ne ylös. Ja toinen keino, mitä mä käytän sanakokeisiin harjoittelussa, on sanojen lukeminen. Ja monesti myös mun vanhemmat lukee mulle ne sanat. Eli mä luen itse, mun vanhemmat lukee ja sitten mä myös kirjoitan ne sanat. Mä opin siis parhaiten kuuntelemalla ja kirjoittamalla. Eli sen takia mä käytän molempia tapoja. Luen, kuuntelen ja kirjoitan. Koska silloin ne jää parhaiten mieleen. Sitten koe. Kokeesta tulee monesti ilmoitus viikkoa ennen, kun se koe on. Ja sanakokeesta tulee yleensä ilmoitus muutama päivä ennen sitä sanakoetta. Riippuu kuinka iso koealue siinä kokeessa on, niin sen perusteella mä päätän, että milloin mä aloitan lukemisen ja harjoittelemisen. Ja miten mä harjoittelen kokeeseen. Mulla on aika vaikeaa lukea, joten mä opin parhaiten kuuntelemalla. Yleensä mun vanhemmat lukee mulle ja sitten saatan lukea jotain pieniä pätkiä siitä koealueesta itse. Mä joskus tosiaan saatan tehdä niin, että silloin kun kaikki kappaleet siitä koealueesta on luettu, mä saatan kirjoittaa muistiinpanot. Että sitten mä voin itse lukea ja kuunnella niiden viimeisten harjoittelupäivien aikana ennen sitä koetta.